Tervetuloa katsojat jälleen Friday the 13th maratoniin. Maratoniin, jossa käydään joka päivä marraskuussa aina yksi Friday the 13th elokuva läpi tästä hienosta Showt kautta Scream Factoryn boksista. Ui, ui, ui. Ja sitten perjantaina 13. päivä tätä kuuta käydään sitten tämmönen Friday the 13th live, missä esitellään pelit ja parhaat Friday the 13th kloonit ja sitten parhaat murhat ja sen semmoista, joten tämä on maratoni, jota sinä et halua missata, joten tilaa kanava, jos ei se vielä ole tilattu. Friday the 13th, The Final Chapter, eli neljäs osa tästä sarjasta saapui huhtikuun 13. päivä 1984 yhdysvaltalaisille elokuvakankaille. Eli tää oli varmaankin perjantai 13. päivä, mutta en sitä tarkastanut, oletan näin. Ja paineet tähän taas oli suuret, koska vaikka luvattiin, että tää Friday the 13th part 3 oli viimeinen ja siinä Jason sai kirveestä päähän ja oletetaan, että hän kuoli, mutta paineet silti oli jatkaa tätä sarjaa, koska näin se vaan oli, että nämä elokuvat oli tosi edullisia tehdä Paramountille, eli tälle tuotantoyhtiölle, ja ne tako rahaa ihan sikana. Eli toi Friday the 13th part 3 oli varmaan tuottosin Friday the 13th aina Freddy vastaan Jasoniin asti. Haluttiin uusi jatko-osa, ja sitä tekemään pestattiin semmonen veijari nimeltä Joseph Zito. Joseph Zito oli tehnyt tuottajiin vaikutuksen tällä hienolla Rosemaryn murhaaja, eli Rosemary's Killer elokuvalta, eli Prowler. Tämähän on vähän niin kuin Friday the 13th klooni, joten osattiin odottaa, että Joseph Zito osaa kyllä tehdä elokuvia sitten. Ja samana vuonna tuli sitten tämmönenkin elokuva Joseph Zitolta, eli 84 ilmestyi Missing in Action, eli suoraa toiminta. Tämä itse asiassa oli jatko-osa tälle Missing in Action. Tämä piti alun perin olla Missing in Action 2, mutta ne kuvasi ne niin kuin back to back, nämä ykkösen ja kakkosen, päätteli, että tämä oli parempi elokuva, mistä voidaan sitten myöhemmin puhua. Ja sitten tietysti seuraavana vuonna tuli ehkä Chuck Norrisin paras filmi Joseph Zitolta, ja sen nimi on Invasion USA, kyllä. Mutta nämä on kaikki Joseph Zitton vilimejä. Friday the 13th, The Final Chapter, alkaa siitä jälleen kerran, mihin kolmas osa jäi. Elikkä tää varmaan sijoittuu sitten seuraavaan päivään tai jotain. Mutta nyt täytyy hieman ennen kuin mennään juoneen, niin kelataan vähän tätä aikajanaa, että missä me liikutaan tässä Friday the 13th, koska ensimmäinen Friday the 13th, se tapahtuu Friday the 13th. Sitä päivää, missä näistä elokuvassa ei sanota, että nyt on Friday the 13th, mutta ensimmäisen elokuvassa sanoo se äijä sille yhdelle muijalta, okei, oot täällä vielä viikko täällä leirillä, jos et sä tykkää tästä, niin lähes sitten viikon päästä. Ja eikö se sano, että lähes sitten perjantain. Joten voidaan päätellä, että se on just perjantai-päivä. Sitten toinen osa, sitä ei oikein tiedetä, koska se tapahtuu, siis, mutta kuitenkin varmasti kuukausia sen jälkeen, mitä ykkönen on ollut, ainakin. Ja no oletetaan näitä, tämä toinen osa tapahtuu sitten myös 13. päivä. Mun mielestä sitä ei missään mainita taaskaan, että mikä päivä se on. Mutta oletetaan, että se on 13. päivä, koska muuten siinä ei ole mitään järkeä. Mutta sitten se kolmas osa mun mielestä tapahtuu seuraavana päivänä, eli se on lauantai 14. päivä. Joten tämän on tapahduttava varmaan sunnuntaina, 15. päivä sitten. Ellei siinä ole joku viikko mennyt välissä, mutta se alkaa siitä, mihin toi kolmonen loppuu. Elikkä meillä on hieno tämmönen crime scene kuva, että kamera vähän leijailee tämän crime scenein ympärillä, ja sitten meille paljastuu Jasonin ruumi siinä, ja poliisit ei puhu mitään. Siinä ei pitkä pätkä, että siinä ei puhuta mitään. Mä unohdin sanoa, että sitä ennen tässä filmissä on tietenkin tää kooste näistä edellisistä osista. Mikä muuten, by the way, ei edes Joseph Zito ohjaaja ei tiennyt, että semmoinen oli tehty. Että se oli Frank Mancuso Jr., eli tuottajan jälkeenpäin lisäämä kohtaus siinä. Jasonin ruumis, tai niin luulaa, että se on ruumis, viedään sitten ruumishuoneelle. Ja siellä se pistetään sinne kylmäksi, ilmeisesti tutkittavaksi, mutta kuinka ollakaan, kun tässä tämmönen hoitajapariskunta on alkamassa paneskelee melkein, niin Jason herää,
kuolleistaan ja jatkaa, lähtee sitten sairaalasta pakoon ja jatkaa sitten tätä murha-aaltoaan sitten. Että tota noin, siinä tää juoni niinku sillain lyhykäisyydessä. Sitten ilmeisesti Jason saapuu sitten takaisin Crystal Lakein sinne lähitienoille, johon sitten on saapunut uusi tämmönen bileporukka sitten juhlimaan. Ja tota noin, niin siinä, sitä bileporukka, mihin ne menee sen taloon, niin siinä naapurissa vastapäätä on sitten toinen talo, missä on sitten myös porukkaa. Siellä on tämmönen nuori poika nimeltä Tommy Jarvis, mikä on sitten tämmönen vähän niin kuin Tom Savini nuorena, eli tämmönen efekteistä kiinnostunut pikkupoika. Sitten, mikä on sitten elokuvan niin kuin tämmönen keskeinen päähahmo. Ja tota, niin tässä ehkä tullaan niin kuin mun mielestä tämän elokuvan vahvuuksiin. Monethan pitää Friday the 13th part 4 sarjan parhaana elokuvana kyllä. Ja siis mä luulen, että se johtuu niin kuin siitä, että tässä on Tommy Jarvis ja sitä esittää toi Corey Feldman. Eli lapsinäyttelijä, joka samana vuonna oli elokuvassa Gremlins ja sitten seuraavana vuonna oli elokuvassa Goonies. Corey Feldman on erittäin loistava tässä elokuvassa, ja siis niin kuin ekaa kertaa meillä on oikeasti niin kuin hyvä pääosaesittäjähahmo, tai keskeinen hahmo. Ja sitten toinen, mikä tässä, eli Crispin Glover, mikä seuraavana vuonna sitten oli Back to the Futureissa tämä perheen isukki, niin Crispin Glover on tässä niin kuin tämä dead fuck. Ja mun mielestä tämän leffan nimi, koska tämä nyt ei kuitenkaan jäänyt The Final Chapteriksi, niin tämän elokuvan niin kuin tämä alaotsikko olisi ehdottomasti pitänyt olla Friday the 13th, dead fuck. Koska tämä Crispin Glover ja sen kaveri nämä sanailee sitten keskenään, kun ne puhuu niin kuin, että pitää saada muijia tällä ja sitten se toinen niistä ei sitten, okay, let me run it to the computer, ja sitten, okay, computer says you're dead fuck. Just tämä Crispin Glover ja sen kaveri, mä en muista mikä sen nimi on, niin, tota, niin niillä on niinku tämmönen selkeä tämmönen hahmojen arkki tässä elokuvassa, mikä kasvaa, ja sitä on mielenkiintoista katsella. Ja myöskin kolmas asia, mikä tässä on niinku erittäin loistavaa tässä elokuvassa, niin tää on oikeesti hyvin ohjattu. Tää on varmaan ehkä parhaiten ohjattu Jason-elokuva, Friday the 13th-elokuva. Ja ei ihmekään, koska siis Joseph Zito on hyvä ohjaaja, ja se on niinku erikoistunut tämän tyylisiin filmeihin, ja myöskin se, että jos nyt ajatellaan, että Friday the 13th part 1, tai siis ensimmäinen ja toinen osa ja kolmas osa, niin ensimmäinen osa oli ton Sean S. Cunninghamin ohjaama, ja se oli sen ensimmäinen elokuva. Sean S. Cunningham oli ollut tuottamassa, ja sen jälkeen on enemmänkin keskittynyt tuottamaan. Friday the 13th part 2 oli Steve Minerin ensimmäinen elokuva, ja oli ollut sitä ennen avustajana näissä, ja sillä, että nyt aloitte sitten ohjaamaan. Ja sitten kolmonen oli Steve Minerin toinen elokuva. Joten että voidaan päätellä, että nämä on ollut semmoisia vähän niin kuin keltanokkia ohjaajina nämä tyypit. Ja tota noin, niin, mutta tämä ei suinkaan ollut todellakaan Joseph Zipton eka elokuva tämä, eikä edes tämäkään. Ja se oli tehnyt paljon sitä ennen sitten niin kuin leffoja. Mukaan lukien tämmönen hauska kuin Never Pick Up Stranger -filmi, mistä mä voin joskus ehkä VHS-palstalla puhua. Hey, he's a cop! Heittää ikkunasta päällä. Mutta tässä on ihan sikahyvät murhat. Heti niin kuin alusta lähtien, kun sairaalassa tapetaan nämä hoitsut, niin kuin se vetää vannesahalla pään tota, viltää kurkun auki ja niin kuin vääntää pään ympäri siltä yhdeltä äijältä, mikä muuten on by the way. Sillä on ehkä elokuvan hauskimmat repliikit tällä yhdellä äijällä, kun se mitä se jotain lyö jalkaansa johonkin pöydän kulmaan tai jotain. Holy Jesus jumping Christmas shit! Mikä vitu Christmas shit? Niin, en tiedä. Mutta kuulemma mukaan tällä äijällä niin kuin oli, siis se oli impro ja siis sitä oli niin kuin paljon kauemmin, mitä se huutaa siinä. Niin kuin, ihan mahtavaa settiä. Mutta ne kaksi murhaa on heti hyviä. Sitten on se muija, mikä syö banaania, saa puukosta takapäin. Se tulee veitti kurkusta ulos. Ja sitten on monta hyvää siellä mökillä. Muija puukotetaan kumiveneessä niin kuin sieltä alhaalta päin. Ja selästä tulee terä. Ja sitten tietysti Crispin Glover mun mielestä ehkä saa yhden sarjan ehkä näyttävimmistä kuolemista se, että niinku käden läpi vedetään toi korkkiruuvi ja sitten lihakirves niinku suoraan naamaan, että niinku siinä on niinku oikeesti yritystä. Sitten mä en oikein ikinä ole ymmärtänyt sitä yhtä tappua, kun se, jos olette nähnyt filmin, niin se äijä kun se seisoo ne valkokankaan edessä ja sitten siellä tulee puukko sitä valkokankaan läpi, niin millä vitulla Jason muka hiippailee sen valkokankaan takana? Siis jumalauta, se jätkä kattelee koko ajan sitä valkokangasta ja siinä ei ole mitään ovea siellä takana.
siis jos mulla on valkokangas mun edessä ja se on pieni valkokangas, se on mun olohuoneessa, niin kyllä mä jumalalta näkisin, jos joku hiippailisi sinne taakse. Meinaa siinä on niinku seinä, ehkä ton verran väliä niinku seinään, että mä en tajua, miten se homma toimii. Sitten on mahtava kohtaus se, kun se niin suihkussa se yksä ja se pää rusennetaan niinku vasten sitä seinää, kuuluu paha ääni. Ja sitten yksi niinku aika häiritsevä murha tässä oli se, kun se ei ole niinku verinen ollenkaan, mutta sen Jason hakkaa sitä yhtäijää kellarissa niinku jakoavaimella ja se huutaa, että you're killing me, you're killing me. Se on jotenkin häiritsevä. Niinku, että, ja se kuulemma oli jostain niinku oikein elämän tapauksesta otettu esimerkki, että jossain lehdessä oli ollut juttu, että joku äijä oli tapettu kadulla ja se oli huutanut, että älä tapa mua, tää tappaa mut, että lopeta mun tappaminen tai jotain semmoista, niin se on aika creepy. Tässä on mahtavia kohtauksia. Ja hei, sekin kertoo myös niin kuin Josep Chiton niin kuin ohjaajan taidosta ja nimenomaan tehkö niin kuin action-ohjaajan taidosta se, että niin kuin, tässä on monta kohtausta kuvattu niin kuin ylinopeudella, eli siis toisin sanoen hidastettuna. Kato, kun siihen aikaan ei ollut mahdollista niin kuin, sillain niin kuin edittipöydällä hidastaa, että ne piti tehdä sellainen optical printerin läpi nämä hidastetut kohteet. Se oli vähän kälysen näköistä se hidastus, se mikä on tehty optical printerillä. Kaikissa edellisissä sarjan osissa on sitä optical printer hidastusta ja se on semmoista niin kuin tosi jerky movement. Niin tässä oli ihan vartavasten kuvattu, mukaan lukien se, kun se yksi muija heitetään ikkunasta ja se laskeutuu siihen, tiedätkö, niin kuin auton päälle ja ne ikkunat posahtaa, niin se on niin kuin kovaa tavaraa kyllä se. Ja sitten se toinen muija siellä lopussa, kun se taas lentää ikkunasta, niin se on hieno stuntti niin kuin oikeasti, niin kuin se on hidastettuna. Ihan Jackie Chan-filmi tulee mieleen sitä stuntista. Yhdellä otoksella se tippuu sitä kaiteen yli ja tippuu suoraan selältään sen maahan. Ihan sika hyvää tavaraa. Ja tietysti siis paras on jätetty loppuun, meinaan kun Jason fucking Voorhees, se saa niin kun, tiedätkö, sen kuolin kohtauksen, eli se saa vihdoin maistaa, tiedätkö, niin kun, omaa lääkettään, saa macheten päähänsä, niin se on viimeisen päälle. Se on viimeisen päälle mahtavaa matskua, kun se, tiedätkö, lyödään sen macheten päähän ja sitten kaatuu niin kun lattialle, se niin kun, se niin kuin nirhautuu se niin kuin syvemmälle päähän sitä, tai siihen ohimosta se. Niin se on niin kuin, ihan niin kuin ehdottomasti mun mielestä ehkä 80-luvun, amerikkalaisen 80-luvun splatter-aalo on kyllä mun mielestä niin kuin, ihan niin kuin kohokohtia. Ja niin kuin tarina kertoo, että näin ne sai sen, niin kuin, että se näkyy niin selvästi tämä tappo sinne, koska ne joutuu niin kuin naksiin freemejä sieltä täältä niin kuin näissä niin kuin teinien murhissa. Ai niin, jopa melkein mennäs unohtua. Siis tässähän oli Tom Savini tullut taas tekemään efektit jälleen kerran tähän elokuvaan. Ja tosiaan niin hän halusi niin kuin tulla hautaamaan lapsensa, koska Tom Savini sanoi, että niin kuin Jason on vähän hänen lapsensa, kun se teki sen epämuodostuneen naamarin, kun se hyppäsi sieltä vedestä. Sitä muuten alun perin Friday the 13th, sitä ei ollut kirjoitettu sitä kohtausta ollenkaan. Se oli keksitty sitten kuvausten edetessä se, että se hyppää tää Jason sieltä vedestä. Ja Tom Savini maskeerasi sen, ja nyt hän palasi sitten niin kuin kahden elokuvan jälkeen sitten, sitten tekemään lopun sitten lapsestaan. Ja hyvin kyllä on onnistunut, että jos tämä oikeasti olisi jäänyt sarjan viimeiseksi osaksi, niin se olisi ollut aivan mahtava lopetus kyllä sille sarjalle. Mutta näin ei vaan kyllä käynyt. Ja hei, niin tätä asiaa mun on pitänyt tässä sanoa, että niin kuin monet on sanonut, että niin kuin, joo, tässä remakeissa ihan perseestä, kun Jason juoksee, niin Jason juoksee kyllä ihan joka osassa näistä ensimmäisessä, kakkosessa, kolmosessa ja nelosessa, niin todellakin Jason juoksee, että niin kuin, se on ehkä ne jotka niin kuin sanoo noin, niin miettii ehkä niitä sitten niin kuin kutosesta eteenpäin, 6, 7 ja 8, mutta niin kuin tosiaan näissä alkuosissa Jason juoksee, että niin kuin se on mun mielestä ehkä niin kuin tyhmä väite, että niin kuin sen takia haukkua remakeä, mutta kyllä me varmasti jotain muuta keksitään siitä remakeista sitten jo. Tosiaan, MPAA:n kanssa oli perusongelmat, mutta niin kuin ne jätti tähän yllättävän paljon gorea, ja siis Suomen sensuuriin tätä ei ikinä edes tuotu. Eli ensimmäinen kerta, kun Suomen elokuvatarkastamo on nähnyt tämän, oli silloin, kun tuli tämä DVD ulos, ja joskus 2003-2004, kun tuli. Että niin kuin, kyllä ne on varmaan luovuttanut tässä vaiheessa, että kun 1, 2, 3 oli järjestäjän elokuvatarkastamolla kielletty, niin varmaan nämä suomalaiset levittäjät sitten ajattelivat, että ei vitsi, että tämä on kaikista verisin näistä, että niin kuin, meillä mitään toivoakaan kyllä saada tätä kankaille läpi. Harmi,
Tää olisi kyllä varmaan niin kun, se olisi saatu kyllä ihan helposti varmaan taas yksi KK-merkintä, että kyllä olisi kannattanut vielä tuoda se kyllä. Mutta, mitäs meillä täällä on? Kyllä, meillä on yhdellä levyllä Friday the 13th, The Final Chapter, yhdellä Blu-ray-levyllä, ja jälleen kerran meillä on tässä kaksipuolinen kansipaperi. Tämä on kyllä niin kuin askeettisuuden huippu taas, tämä Friday the 13th, The Final Chapter, mutta tässä on taas tavallaan jotain aika coolia. Mutta siis kyllä mä sanon, että tää kuva, mikä minulla on tässä T-paidassakin, niin tää on kyllä mun mielestä tämmönen ikoninen 80-luvun splatterihomma. Ja tiesittekö sitä, että tää kuva oli bannattu tästä Kuusneppa-pelin, kun sitä myytiin Briteissä jossain tavaratalossa, niin joku tavaratalo bannasi sen pelin myynnin siitä, että niin kun, tämmöistä ei saa lapsille näyttää. Mutta tää on aivan nerokas kansi-idea. Tää on ehkä mun suosikki kansi näistä Friday the 13th kansista, kyllä ainakin Paramount-sarjasta. Siis tää yksinkertaisuudessaan tää lätkämaski on verilammikossa ja siinä on toi tommonen pistin on sitten silmästä vedetty sisään. Niin aivan great stuff. Ja hei, tää oli 4K Master, tää on viimeinen tästä boksista, missä on 4K Master. Eli nämä oli tosiaan tähän Final Chapteriin asti oli uusia 4K Mastereita. Mä sanotaan aivan yhtä hyvä kuin toi se kakkososa. Sitä kakkososaa mä kehuin eniten. Kolmasta en niinkään, koska siis mä katsoin sen sillä 3D-systeemillä, niin mä en oikein osaa sanoa, oliko se yhtä hyvä kuvanlaatu kuin niissä kuin tässä. Mutta tässä oli sika hyvä kuva. Pimeät kohtaukset näyttää todella hyvältä ja tosiaan kirkkaat kohtaukset vielä paremmalta, että niin kun, tiettyä rakeisuutta tässä kuitenkin on, koska ne on oikeasti kuvannut tähämärällä ja filmin valoherkkyys on mitä on, että siis sen parempaa tästä ei varmaan enää saa. No tietysti sen verran, että kyllä tämä varmaan, jos tätä käsitellään sitten HDR:llä sitten ehkä tulevaisuudessa, jos meille tulee 4K-julkaisu, niin siitä voi saada sitten vielä kuvanlaadusta vielä enemmän irti, mutta tää on siis aivan mahtavaa duunia kyllä, että niin kun, siis. Ja sitten mitäs meillä oli ekstroissa? No siis tässä oli mun mielestä kaksi kommenttiraitaa. Eli tässä on director Joseph Zito äänessä ja sitten screenwriter Barney Cohen ja editor Joel Goodman. Ja sitten tässä oli fan audio commentary by filmmakers Adam Green ja Joel Lynch. Ilmeisesti nämä on jotenkin siis ollut tekemässä sitä Hatchet-sarjaa sitten nämä äijät. Ja tehnyt jotain tämmöistä Friday the 13th funny-hommaa kyllä. Mä kuuntelin kummakin kommenttiraidat ja mun mielestä Joseph Zito on hyvin asiallisen kuulunen äijä ja se asiallisesti selittää, että mitä silloin oli. Ja sitten puhuu just paljon näistä MPAA-jutuista, eli mitä jouduttiin sensuroimaan. Ja siis jos teitä oikeasti on, siellä on katsomassa semmoisia, joita nimenomaan nämä sensuurijutut kiinnostaa, niin nämä kannattaa aina kaikki kommenttiraidat oikeastaan kuunnella. Seuraavassa osa tulee vielä enemmän tätä MPAA-juttuja, huh, oh boy. Niin. Mutta siis mä olin yllättänyt tästä fan audio kommentaarissa, missä on nämä filmmakers, Adam Green ja Joel Lynch, ne on oikeesti, siis ne tietää paljon sitä leffasta ja ne fanittaa tosi paljon, sitä on oikein mukava kuunnella kyllä. Ja niillä on paljon kanssa tämmöistä nippelitietoa, mikä ei välttämättä tule ehkä näissä muissa kommenttiraidissa esiin, että suosittelen, on oikein hyvät kommenttiraidat. Sitten meillä oli tää ihan sikatyhmä kommentti, siis Jesus Unlucky Day, 25 years of after Friday 13. Oliko tämä tämmönen pseudodokumentti? Se oli niinku part 1, että siinä niinku joku selittää, että joo, se oli, että oli siis niinku tehty, että niinku tämmönen niinku mock-up-dokumentti, että joku, vähän niinku Blair Witch-tyyliin, ihan tyhmän dokumentti. Mä en edes jaksanut katsoa kokonaan, ja se on paljon sanottu se, koska mä ahmin näitä ekstroja, kun en mä tiedä mitään hyvää vertoa, hullu paskaa, sanotaan näin, tai jotain semmoista. Mutta sitten ehdottomasti tässä on parasta ekstroilla on se, että tässä on näitä Lost Ending ja sitten on näitä Last Scenes, eli vähän niin kuin tämmöisiä dailies, tai siis niin kuin, nämä ei ole niin kuin leikattu tähän filmiin mukaan, tai siis leikattuja kohtauksia mitenkään, mutta siis niin kuin näytetään sitä, kun ne kuvan sitä efektejä. Niin näytetään niitä niinku täyspitkiä otoksia niistä. Että niinku, ei sinänsä voi sanoa, että nämä olisi uncut scenes tai last scenes, koska ne ei ole siellä leikattu niinku elokuvallisesti, vaan ne on ihan vaan otoksia. Mutta siitä saa hyvän käsityksen siitä, että mitä olisi voinut olla, että niinku, paljonko ne on joutunut leikkaan kyllä. Mutta täytyy sanoa, että se varmaan menee ehkä justiin tähän Joseph Ziton niinku elokuvan tekijätaitoihin se, että niinku,
sitä ei huomaa, että se ei näytä niin tököltä kyllä, että niin kuin, vaikka siis on taiturimaisesti niin kuin pujotellut tämän niin kuin läpi, että niin kuin käyttänyt nopeita leikkauksia ja semmoista, että niin kuin mun mielestä mitään varsinaisesti kokonaista ei puutu tästä, mikä taas niin kuin puuttuu aika monesta aikaisemmista. Vaan se on saanut kierretty sitä niin kuin justiin leikkaamalla tiettyyn kuvakulmaan ja oikein hyvin tehty kyllä. Että se oli mulle tää kohokohta näistä ekstroista kyllä. Mä antaisin Friday the 13th The Final Chapterille, mä antaisin kyllä tälle 3,5 tähteä. Tää on näistä paras, mä en ihan 4 mene, mutta tää on kyllä on erittäin viihdyttävä, oikeesti niin kuin hyvä slasher-elokuva. Ja tää on tähän asti kyllä meikäläisen mielestä paras. Ja on oikein hyvin verinen ja sitten Crispin Cloveri. Dance movet, niistä mä en varmaan puhunutkaan, mutta kaikki ne tietää tähän mennessä, niin ne on aivan uskomattomia tähtihetkiä, että jos pitäisi listata parhaita Friday the 13th hetkiä, niin aivan varmasti tästä olisi monta, tästä leffasta olisi monta hetkeä kyllä siinä listalla kyllä, että erittäin hyvää tavaraa. Hei, seuraavaksi on sitten Friday the 13th part 5, eli tämä ei suinkaan jäänyt The Final Chapteriksi. Vaikka niin luvattiin, vaan heti parin vuoden päästä sitten vuonna 1985 tuli A New Beginning ja seuraavassa jaksossa eli huomenna me mennään siihen. Mutta nyt sitten on sinun vuorisi kertoa, että mikä sinun mielestä, onko tämä sinun mielestä kenties paras Friday the 13th vai onko se kenties joku muu? Ja mikä sinun mielestä on paras hetki tästä, onko se Crispin Cloverin dance movet vai joku muu? Mitä sä tykkäät Tommy Jarvisista eli Corey Feldmanista tästä elokuvasta? Ja kerro muutenkin, mitä sä oot mieltä tämmöisestä maratonista? Kannattaako näitä tehdä jostain toisesta aiheesta? Mikä semmonen olisi hyvä aihe? Ja todellakin pistähän thumbs up, jos tykkäsit tästä videosta ja pistä kanava tilaukseen, jos se ei vielä sinulla ollut tilauksessa ja toisaalta. Ja sitten kannattaa myös harkita näitä kanavan tukijäseneksi liittymistä, eli siinä on se liity-nappi, niin painahan siitä, mitä tapahtuu. Eli siinä saa jäsenetuja ja kaiken näköisen näkee videoita ja pääsee Discord-serverille, semmoista kaikkea on. Mutta tässä tämä final chapter ja toivotan sinulle mukavaa päivän jatkoa tästä edespäin. This is the life of a VHS man.